Morjesta pöytään. Mä törmäsin sellaisen mielenkiintoisen keskusteluun. Oliko se Twitterissä, missä käytiin missä alettiin puhumaan Crocodile Dundee-elokuvista. Ja siellä puhuttiin, että se on ehkä yksi transfoobisimmista elokuvista koskaan, yksi misogyynisimmistä elokuvista koskaan, yksi sovinistisimmista elokuvista koskaan ja yksi vastenmielisimmistä elokuvista koskaan. Ja mä päätin, että vittu, mä katson nämä kaikki läpi nyt uudestaan ja tehdään oma mielipide siitä ja aletaan se vähän niin kuin kertomaan vähän niin kuin mitä mieltä minä olen itse näistä elokuvista. Ensimmäinen osa hän valmistui vuonna 1986, joka hän kertoo siis semmoista toimittajasta, joka lähtee Australiaan etsimään semmoista seikkailijaa, joka lähtee sitten viemään vähän Australian kierrokselle ja siinä jossain kohtaa tulee pientä rakastumista ja samalla sitten siirrytään pikkuhiljaa tänne New Yorkin puolelle, jolla ne kulttuurierot silleen, että australialainen menee sitten sinne New Yorkiin ja siitä sitten aletaan niin kuin vähän vääntämään huumoria pikkuhiljaa. Ja aika nopeasti mulle kyllä selvisi, että ei saatana, kyllä noissa jutuissa on oikeasti ihan vitusti perää, mistä ne porukka on puhunut niin kuin. Etenkin ykkösen kohdalla, vittu kun ihan oikeasti sinä siis transu, niin se käy niin kuin ihan suoraan killeille kiinni siinä. Silleen, että koko fucking baari alkaa nauraa sille. Sitten se, mä väitän, että tänä päivänä koitapas tehdä toi kohtaus. That was a guy. Guy dressed up like a Sheila. Ei vittu varmasti onnistu. Ei vittu varmasti onnistu. Mikään studio ei vittu ota sitä riskiä, että tekisi sen kohtauksen uudestaan. Something matter, darling. Ah, pleased to meet you. It's okay, he's Australian. Maybe I better go there someday. Sitten onhan tässä vähän aika rasististakin läppää. No, mutta se on elokuva. Että esimerkiksi siellä ensimmäiseksi tulee niin musta kaveri, joka on limusiinikuski. Ja se sanoo, ensimmäiseksi menee kysyä, mistä heimosta sä oot kotoisin. Ja sitten Australiassa on muun muassa se kohtaus, missä se Mimmi sitten sanoi, että hän lähtee nyt vähän niin kuin keskenään, että me nähdään puolilta päivin tuolla vuorilla. Niin se sanoi sitten toi Crocodile Dundee, että vittu sä oot nainen, sä et selviä edes paria tuntia tuolla. Ei siellä kauaa mennytkään, niin se Mimmi meinattiin syödä krokotiilin toimesta. Niin kyllä mä niinku vähän silleen, että vittu, this is the man's world ja tälleen näin. Aika hauskasti mun mielestä, mutta mitä mieltä mä oon? No, mä oon sitä mieltä, että vuonna 86 tämä elokuva oli mulle helvetin tärkeä elokuva. Se oli yksi tärkeimmistä seikkailuelokuvista ja yksi isoimmista porteista aikanaan siihen, että mä ylipäätänsä aloin elokuvia seuraamaan. Ymmärsinkö mä siihen aikaan siihen päälle mitään? No ei tietenkään. Eikä mä veikkaan, että aika vähän moni muuka sen ajan ihminen oli niin kuin hirveästi ajatellut näitä asioita niin paljon pitemmällä. Mä ymmärrän, että aikahan on todellakin eri ja tämmöistä näin, mutta oman aikansa tuote kyllä tosiaan ja kyllä täytyy sanoa, että todella vaikea kuvitella, että tämä ykkönen tässä muodossa enää näytettäisi meinaan. Tuli ulos meinaan, se oli oikeesti vitun törkeätä läppää, mutta pidin. Vuonna 88 hän ilmestyi sitten tämä jatko-osa, joka juonellisesti taidettiin viedä enemmän tuohon huumehommaan, eli ton toimittajan ex-mies joutuu kuseen jossain etelä-amerikkalaisessa maassa ja lähettelee valokuvat sille toimittajalle ja sitten siinä sitten aletaan rakentaa kuvioa, että millä tavalla me päästään taas New Yorkista takaisin Australiaan. Ja nehän lähtee sitten huumekartellia karkuun sinne. Ja sitten me ollaankin Crocodile Dundeen kotikentällä ja siellä ei huumekartelli halua olla. No mitäs kakkosesta pitäisi? No kakkonen ei ole niin paha.
Täytyy sanoa, että varmaan on jo siinä vaiheessa on pikkasen aikakausi mennyt jo eteenpäin, mutta kakkonen edelleen todella, todella loistava elokuva. Mutta siinä ei ole enää, tiedätkö, semmoista niinku sovinistista läppää. Tuossa tai on sovinistista läppää ihan vitusti, koska siinä on asetelma se, että ne lähtee sinne Australiaan ja se Mimmi koko ajan ihailee sen vitun Crocodile Dundeen puuhia ja näyttää, että silleen, että jumalauta, nyt on hyvä, että mulla on tommonen mies, hän osaa tehdä tälle ja tällä hän tekee oikeita valintoja ja bla bla bla. Minusta ei olisi koskaan tämmöseä ja... Oi vittu. Mutta, no, 88. Mä olin itse silloin 9-vuotias, niin mitä vittua mä tiesin näistä asioista. Mutta sen mä muistan kyllä, että me käytiin esimerkiksi Crocodile Dundee. Nää kumpikin käydin itse asiassa Virossa. Käytiin elokuvateatterissa kattoo ja niillä oli todella, todella valtava merkitys meikäläisen elämässä. Ja kirjoitanko mä näitä juttuja tänä päivänä? No ei tietenkään. Nämä on aikansa eläneitä juttuja ja niin kuin, eihän kukaan ole vittu sitä mieltä, että transua saa käydä ihan oikeasti killeille kiinni tänä päivänä. Ei kukaan ole sitä mieltä, että vittu naiset ovat uusavuttomia paskoja tänä päivänä. Ei kukaan ole sitä mieltä. Ne oli 80-luvun tuotoksia. Ja etenkin sen ysärille siirtymisen, yksi tärkeimpiä populaarikulttuurisia teoksia nämä kumpikin. Olihan se ajan saatossa tiedossa se, että kolmososa aivan varmasti oli tulossa ja se sitten valmistui vuonna 2001. Siinähän juoni on sitten, että ne vaan haahuilee paikasta A paikkaan B. Los Angelesissa tavataan hassuja ihmisiä. Yksi ihmisistä muun muassa, jota he tapaa, joukava Mike Tyson. Siinä vaiheessa meikäläisellä meni kelasnappi päällä. Ja ajattelin, että okei, tämä elokuva ei ole ehkä mua varten enää. Mä oon kasvanut Crocodile Dundeesta ulos. Ja huomannut sen, että tämä koko kolmonen oli ihan täysin turha. Itse asiassa siitä oli jätetty kaikki toi pois. Ja se oli tuotu aika hyvin millennium-aikaan. Ja kaikki tämä... ajatusmaailmat, että niin kuin tasa-arvo lähellä ja tämmöistä. Ja ihan eri kosketushan tuossa oli ihan, että se huumori piti repiä jostain ihan muualta sitten. Ja se sitten näkyy lopputuloksessa. Lopputuloksessa sitten näkyy. Ja kyllä se on ihan ylivoimaisesti heikoin, eli sitä kolmosta ei voi oikeastaan suositella kellekään. Mutta jos mä niin kuin... Varmaan haluaisit, että mä laittaisin jonkinnäköiset pienet arvosanat näille, niin ihan ehdottomasti ykköselle tulee 4 tähteä. Aivan mieletön elokuva. Mä nauroin aivan vedet silmissä näille jutuille ja silleen niinku... Ai vittu, että nyt tuli niin törkeät läppää, että niinku, tiiäksä, tuli semmosia, oikein semmosia kohtauksia, että vittu mä nautin. Ja kakkoselle mä annan helpot 3 tähteä. Oli helppo seurata, helvetin hauska elokuva. Tässä on myös semmoisia muutama kyseenalainen kohtaus, mutta muuten elokuva toimii hienosti. Ja eikä tuu sellainen niin kiusallista oloa, kun tota ykköstä katsoo. Mutta meillä 3 VHS:nä täällä ei oo, joten sille pitäisi varmaan tähde kanssa lyö. Ja kyllä te varmaan arvatte, että 1 tähti. Ja sekin on vähän mun mielestä liikaa. Mutta... Tää oli nyt sitten tää Crocodile Dundee -trilogia. Mun oli pakko ottaa tää puheeksi Villen kanssa nimenomaan, kun mä kävin tän hassun keskustelun lukemassa läpi, että miten tätäkin elokuvaa puhutaan. Mitä tästäkin elokuvasta ja tai elokuvan sarjasta puhutaan tuolla netin syövereissä. Ja sen takia halusin antaa vähän niin kuin ottaa oman kannan siitä. Ja mun puolesta tää jakso nyt oli tässä. Kiitos, kun jaksoitte katsoa. Käykää ottamassa Videospace-kanava tuolta YouTubesta haltuun ja myös Facebookissa. Toivottavasti Apassilla on asiaa saa nyt pian jatkoa. Ainakin tulee käymään niin, että tämän vuoden aikana Arnold Schwarzenegger tulee täyttämään sen verran pyöreitä vuosia, että meikäläinen tulee hänen elokuvat kaikki katsomaan ja tekemään kaikki arvostelut siitä. Ja haluaisin myös tehdä arvostelut Tony Scottista. Joten ei mitään. Me nähdään pian ja kiitos teille. Näkemiin.